mun unelmien kaupunkitila ehkä tavallaan olisi semmoinen kuin mitä Berliinissä oli, eli semmoinen, joka on niin kuin ihmisten oma kaupunki. Eli ihmiset tavallaan kokee, että he omistavat sen tilan ja se ei kuulu millekään niin kuin mystiselle jollekin niin kuin byrokratian vallan taholle tai semmoiselle. Unelmien tila kaupunkitila olisi se, että bussipysäkeillä olisi muutakin kuin mainoksia. Sellainen alati kulkeva joku koko kaupungin kattava metroverkosto olisi aika kätevä, että välttyisi kaikilta ruuhkilta ja odottamiselta. Että se olisi aika hienoa. Kerran sattui semmoinen hauska tapaus, että istuin metrossa ja sinne tuli joukko ihmisiä kannattavan mankan kanssa ja rupesi vaan tanssimaan siellä. Tanssia hyppi siellä ympäriinsä pari pysäkin väliä ja sitten katosvat ja tällaista kaikkea. Että se on niinku, semmoinen niinku kaupunki on ehkä mun unelmien kaupunki, että missä ei ole kylttejä, että ei saa tallata ruohikolla. Et jotenkin niin, siinä pitäisi olla jotain kannustimia just, että tuohan on tuo länsimetro suunnitteilla nyt, en ole perehtynyt miten se etenee, mutta jotain vastaavaa niin nopea liikennettä ja sitten vaikka joku niin kuin on busseilla, että on osittain oma kaista niin kuin tosta, että tavallaan että siinä on jotain etuja kuin siihen, että ajaa omalla autolla. Että ne oikeasti nuo pyörätiet, ne olisi oikeasti pidetty hyvänä ja ne ei se paljon vaadi, mutta sellaisia, että ei tule semmoisia aivan älyttömiä katkoksia omalla reitillä. Tai että pitää kiertää jostain outoa kautta vaan sen takia, että siellä menee pyörätie. Kun taas autot saa kaahtaa niin ihan miten sattuu.